Moikka! Moi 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 moi! Juuri sinulle! Juuri sinulle siellä! Ja aivan mahtavan upea hieno homma, että löysit tänne Galen kanavalle. Toivottavasti kontsa kiinnostaa, sisältö miellyttää. Arvostan äärimmäisen paljon, jos muistat myöskin laittaa kanavani tilaukseen. Jos pimpelipompelipeleistä tulee kysymyksiä, voit aina laittaa sähköpostia asiakaspalvelu@galeponus.com. Tänä iltanakin kello 9 reikäleipä, olkaa linjoilla. Live-lähetykset pärähtää tulille, pimpelipompelit laulavat. Toivottavasti tulee megalomaanisia voittoja, ehkäpä juurikin tästä pelistä, mikä siellä rullaa parasta aikaa. Tuolta täytyy kyllä hangata illallakin. Ja tietenkin muitakin pelejä. Garkaa mummoissa. Sitä kyllä toivotaan aina paljon. Pelitoiveitakin saa esittää halutessaan. Jotenka kello 9 reikäleipä maanantai tänä iltana. Be there! Ei täällä nyt ainakaan saldo ole niin kuin laskemassa päin. Mä huntin laittoin ihan aluksi ja siitäpä on kivuttu tänne näin. Tällä betsillä olen koko ajan hangannut menemään, enkä nosta panosta, en, koska tarkoituksenani olisi nyt saada se yksi superbonaari. Ja se mahtaa ehkä olla, että se ei ole tuloillaan ihan edes muutaman sadankaan, välttämättä niin kuin muutaman tuhannenkaan spinnin aikana. Oho! Täällähän alkoi kilinä kuulumaan. Mitäs täällä nyt tapahtuu? Pikkusen semmonen sekaava tämä on. Siis silleen, että ei oikein hahmota, että mitä tässä pitää tulla voittaakseen aivan megalomaanisia ja ybervoittoja. Mut kyllä se tästä selviää. Tätä kun päivä hankaa tässä. Oi, kattokas palaa se. Onko tämä merkki? Onko tämä merkki? Kohta kärisee. Kohta kärisee, niinkö? Juu, 50 000 X on maksimivoitto ymmärtääkseni todellakin tässä pelissä. Elikkä 60 sentin laukulla 30 kiloa. 30 tonnia olisi niinku maksimivoitto. I'll take it. Mut sehän tietenkin nyt on selväkin, että sitä superbonaaria saa varmaan odotella jonkun tovin. Ei ole ihan ensimmäisten spinnien, niin kuin totesinkin, ensimmäisten satojen spinnien, ensimmäisten tuhansienkaan spinnien aikana välttämättä tulossa. Siinäpä onkin hyvä syy sitten, minkä takia panos on 60 senttiä eikä ole 5 euroa. Mut kyllä noi perusponaaritkin, mä oon niitä joitain tässä jo saanut kairattua, niin on siellä ollut semmoista 150x, 100x. Tämä peli se on nostanut puntista. Oho! Dirty Doves. Dovgs. Siellä tuli alkuun aika lailla, mutta ei ollut mitään muuta kyllä. Tätä sitä täytyy illalla kuulkaas hangata. Liveessä. Ehdottomasti. Niin, ja illallahan on sitten liveessä tietenkin
kamera, kamera myöskin, totta kai. Nyt ei ole minä syön tässä samalla. Mutta tulkapa tosissaan illalla 9 aikaan starttaillaan. Voi olla, että koko iltalähetys jauhetaan tätä peliä. Jos minä nyt en tässä onnistu saamaan sitä superbonusta. No nyt saatiin normaali bonus. No niin, nyt saatiin normaali bonari. Katsotaanpas tämä vielä. Tää nyt ei varmaankaan ihan 30 keillaa maksa, mutta... Päästäisikö sille, että upgradeattua toi balanssi tonne päälle 7 hunttiin? Voikohan tässä saada re-triggeri, jos tulee näitä bonusmerkkejä nyt tähän itse asiassa bonuspelissäkin? Varmaankin. En tiedä. Nyt pitäisi tulla niitä 1 ja 4, noita just. Näitä. Näitä neliöitä. Koko ruutu täyteen vaan. Näitä just. Aha, mitäs tämä nyt jo kilisee heti alussa? Ei ole vasta kuin 3 spinniä mennyt 8. Oho, oho. No ei taida ihan mahottomia kumminkaan käristä. No, lähempänä ollaan sitä 7 hunttia ja... Kymmenen, 12. Tää on vähän semmonen... Omituinen kylläkin, mutta... Kyllähän tää nyt jotakin makselee kumminkin. Tänä iltana sitä ei taideta muuta pelata kuin tätä peliä. Oho! Kyllä me yli 7 hunttia päästiin heittämällä. Katso! Mitä? What? What? Ihan perusponaarista. Perusponaari ei oo. Taasko mennä? Mitä? Mitä? Taasko mennä? Nyt ei ole hei sitten superbonaarissa, vaan tää on ihan normaali bonus. Näköjään nämäkin... Nämäkin voi maksaa näköjään. Nämäkin voi maksaa näköjään. Toivomukseni upgradeata balanse päälle 7 hunttiin kyllä nyt niinkun... meni uusille leveleille. Olkapa illalla linjoilla, 9:00. Ja yleensäkin, katsokaa Galervo 80 kanava noin 9 aikaan, 8-9 aikaan siinä paikkeilla. Joka ilta livet saattavat olla päällä, vaikka minä en etukäteen niistä sanoisikaan. Safety level activated. On jo ihan hyvin kärissä. 235. Kuhan nyt et hyydy tähän näin. Olen kyllä tyytyväinen tähänkin voittoon jo. Mutta mielellä otamme vaikka tuplat siihen. 470. Siihen se taisi jämähtää. Joo, siihen taisi jämähtää. No, hei. Perusbonuksesta. I'll take it. I'll take it. Definitely take it. Kyllä. No joo. Mene nyt pois sitä eest. Ja bonustako taas? Ei. Mutta nyt minä lopetan. Rupean syömään.
ettei tästä videosta tule liian pitkää. Ja illalla kello 9 reikä leipä ja joka ilta muistakaa katsoa. Joka ilta 8-9 Around That Neighborhood. Livet yleensä, tai ovatkin, alkavat 8-9 välillä. Joka ilta kannattaa katsoa. Monta kertaa viikossa mä pidän niitä livejä. Olkaa paikalla, sankoin joukoin, jännittämässä. Käriseekö? Nitropolis 3 pelistä, 30 keilaa. Siinä oli vähän jo semmoista esimakua, että perusponaarista. Mahdollisuudet on kyllä vaikka ja mihinkä. Jees, minä rupeen syömään nyt ja samalla annan tämän pyöriä tuossa taustalla. Tämmönen on se superbonus-symboli, mikä tuossa näkyi äsken. Noniin.